Scherba. Tu vedi un attimo il tuo petto, eh. Come è, rega, mamma. All'interno, mi dai qualche culo? Tiene, lo prendo tutto, eh. Ma che sono vähän teitä kysymyksiä liittyen baariin. Eikä näkyy tämmöstä. Ei, onko baarissa mitään pitää baarin olla Mikko, baari Mikko. Ja tämmöstä. Ja muutenkin mä kysyn aina takia baariasioita kysyn aina kun mun baari ottaa kylmää. Vai nätti. Vähän mä juomista. Niin, jos baari lähti pyörimään, niin miten baari lähti pyörimään? Eli jos sä haluat jotain haastevideopäkkiä, jotain muuta videopäkkiä minulta, me kuvataan, niin se saatte kommentoida kaikki videopäkkiihin. Mitä muuten haluatte ja mitä muuta haluatte mun videopäkkiä, tuli videopäkkiä, tulis. Ja enää kuvataan kohta puoli kuluttua uudestaan, käyn kyllä latuissa olla vähemmän latuissa, mitä tää huomaan sitten, minä huomaan sitten tunnin päästä ilopäikkä juuputtiin taas. Ilopäikkä kyllä nyt kertaa. Yhtä kaksi. Mut mitä muuta te haluatte juupivyöpäkkiä, tulitte vyöpäkkiä, juupivyöpäkkiä, mitä haluatte mä kommentoida, mitä mä voin kommentoida. Ja teidän viestejä mä voin lukea ja viestejä lukea tästä samaan aikaan lukea viestejä. Mitä sitten haluatte sitten, jos niitä viestejä lukii tästä, niin mä aikaan, niin mutta kommentoi jotain sinne ja uu tykkää ja klikkaa kelloaikaa. Tiedä minun videopäkkiä tulee. Niin, sitten näkee, että minun videopäkkiä tulee. Tin, tulee heti, tulee kännykkää ja iPadilla ja mikä mitään katsottu. Ai tiedäkö ennen. Klikkaa kellonappäitä. Tiedä minun tulee videopäkkiä. Jos sä haluatte jotain muuta baarimikon hommia me tehdään tuolla baarissa, niin mitä kuvata aika kahdella kameralla. Pitää kamera ja toisella kameralla. Sille, että toinen näkyy, toinen on suojaisuutta, se näkyy siitä, mitä me tehdään. Tuo kamera, toinen kamera, mitä me sitten siinä toinen, tämä on tuo kamera, mitä toinen kamera kuvaa sitä menee venessä ja pöydänä näki tämä puukua. Semmoinen baarimikko, joka on kala baarimikko, on mukava baarimikko, on olla baarimikko. Mutta mitä muuta te haluatte tietää baarista tai jotain muuta tietää, niin te tiedätte, päätätte, katsoa, te päätätte, mitä baari, juomia baari pitää ostaa juomia baariin. Se päätätte Jarppi96 baari. Niin sitten se sinne vaan likkaa, että ei mitään baaria pitää olla juomit baariin. Se likkaa sinne kommentteja, likkaa että kommentteja mitä haluatte pitää olla juomita baarissa. Jarppi96 baarissa. Se likkaa sinne mun baarissa. Ja mä sitten katson ne viestit, mitä baarit juomia mä sitten tulee. Ei tämmöstä semmoista asiaa sille juuri. Mutta joo, jos haluatte vielä jotain muuta kuin tehdä muuta videopäkkiä, niin te jaatte ihan päättää katsoa mitä videopäkkiä mä teen. On jono. En tiedä mitä mulla on nyt enää on. Tuommoinen outo olo, ettei jaatte mitään tehdä. Vielä makoavaisuutta sohvallaan.
Kännykällä ja iPadillä aina. iPad mä teen nyt on kotona sitten kaksi iPadia. Mut joo. 5 tuntia on puhuttu tossa. 5 tuntia. Tuhuta vähän. Eli mitä muuta te haluatte vilopäkkiä haluatte? Niin te jos ehtaatte päättää, mitä vilopäkkiä teille haluatte tulee. Se päätätte. Katsotaan te pääkätte, vilopaikat. Mitä vilopaikkia tulee ja mitä haluatte, mitä näkee se, mitä vilopaikkia oli ihan semmoista. Mutta joo, vilopaikkia tulee kyllä hyvin. Ja leikki kyllä toimii ne rataa, niin se menee aikaan, niin ottaa vilopaikka tuolta. Mitä ne kyllä on netti, mä hyvin, mä oon niitä mykiä netti hyvin. Niin mä ajattelen mykiä, niin mä tälleen kuvaan vilopaikkia. Paljon kuvaan tässä siellä. Eli mä mykitä pois. Ja vähän kuvaa vilopakkiin juuputtiinkin. Tossa. On koskassa lähen perjantai torstai ja perjantai hautajaisiin. Mutta juupivilopakkiä tulee koskassa kiinni. Ja haluatte jotain vilopakkiä, mitä mä puhuin, ja vilopakkiä, mitä te haluatte. Niin. Se on jatko, että haluatte tietää, miten baalimikko pitää tehdä baalimikko. Mut hei, mun baari pääsee käymään ihan helposti. Se tuntee mut. Niin baalimikoksi voidaan kouluttaa. Silleen sitten mun aikoi passi, mutta kouluttaa baalimikkoa, kouluttaa muuta ja mikä kouluttaa baalimikkoa. Sitten tavallaan aina jono sinne baalimikkoon. Mut sitten puhutaan vähän Sampa Oy:stä. Ei Sampa Oy. Sinne lisää työkäki. Sampa Oy. Sinne mun firmaa työkäkijöitä lisää. Tarvitaan työkäkijöitä. Haetaan työkäkijöitä mun firmaa. Niin te katsot kautta mun firmaa töihin. Niin sinne päätään helposti. Ei ole koulua käyty. Eikä olla missään mun koulussakaan. Eikä mistään töissä, vaan mun firmaa tulee töihin, niin ammattikoulua ei tarvitse käydä mun firma on. Päätä heti suoraan päätä mun ammattikouluun jälkeenkin päästä haluta mun firmaa töihin. Ei tarvitse käydä kouluukaan ja haluta mun firmaa, niin päätä suoraan mun firmaa töihin. Ei me haetaan nyt työkykyitä lisää mun firmalle. Eli sitä odotetaan työkäkijöitä tulee ja vastautuja. Voidaan laittaa kommentteja, mitä työkäkijöitä haluttaa. Voidaan antaa puhelinnumeroa, sitä ei antaa puhelinnumeroa, kun haluaa töihin mulle, niin antaa puhelinnumeroa, antaa sen kautta. Ja on Facebook. Ja Facebook on Nikolai Bolas. Siellä voidaan yhteydessä teidän kanssa. Ja Instagramissa ja Härskärissä. Äsken mä laitan teille häkkärin tonne näkymään teille. Mutta ei kummempaa tässä. Nähdään taas Jarpi 6 lähtee.